kappas jälleen kerran. Mä ajattelin tehdä nytten kummankaan kakkosen, mutta pienellä twistillä. Saat valita mukaan myös elokuva, hahmoja tai sarjahahmoja. Eli vaikka tyyliin Chuckista Chuck ja vaikka Frasierista Frasier kummankaan, jos ymmärsitte mitä tarkoitin. Ja sitten leffoista sama juttu. Eri leffoista, samasta leffasta, näin poispäin. Miehiä, naisia. Miehen kanssa voisi olla vaikka lähteä kahville, frendailee ja naisten kanssa silleen niinku deittailee. Ja ihan miten vaan. Mutta olisi kiva, jos laittaisit sinne jotain. Kun tänään illalla tai huomenna tulee tää video, jos saa tarpeeksi niinku noita pareja sinne. Kiitoksia.